Tämä oli ihana idea mennä teidän saareen. Ihan olla vaan tyttöjen kesken. Mä en olisi todellakaan kestänyt mitään synttäripaskaa just nyt. Onnea! Onnea! Paljon onnea vaan! Onnea! Kuningatar on saapunut. Toinen niistä. Onks toisessa vedusit viikinkisarjasta? Pehari Mikael. Ei. Ei. I'm Juhana. Nice to meet you. This is Ulla, my girlfriend. This angel saved me from the ghetto when I was 15. Och det var den där Johanna och Mitzi började their decade long relationship. This sounds juicy. Skål! Sä et voi vaan nyt vittu lähteä tuolle memorileinille. Se on ohi. Ollaan nyt samoja kuin me oltiin silloin. Eikä olla, ollaanko? Sä tiedät, mitä mä tarkoitan. Meidän pitäisi olla tekemässä vallankumousta. Viva la revolution! Mitä semmonen tehdään? Minä tiedän, mutta ei ainakaan käy. Ei lähdetä tähän. Mihin? Älä viitti. Me ollaan pelattu tätä gamea 20 vuotta. Yhtäkkiä te alette käyttäytyä, kun mä olisin taas 15. Tiedät, se johtuu varmaan tässä paikasta. On niin pahoillani. Teit sä sen tahallas? This group has the tendency to bring out the worst in people. Musta kelaa, me ollaan vieläkin tässä.